Nyt mennään puskeen, nyt mennään nytkin puskeen. Niin ja liike. Joo, nyt niin ja liike. Pakko nyt laittaa rekordi päälle. Äijä ekaa kertaa pääsee pelaamaan tätä uutta seasonia. Tervetuloa seuraamaan tätä uutta videota. Tässä videossa mä ja Nygi pelataan Fortnitea ja ensimmäistä kertaa voitaan season 2. Testataan vähän näitä uusia aseita. Testataan myös Ninja League Bladea, joten tää on aikamoinen Ninja League seasoni, joten tästä tulta näkee aika paljon sitten niitä Ninja Liikkeet, että sä varmaan jo tajusit tän Ninja League jutun. Mut hei, nauttikaa tästä videosta, käyttäkää ehdottomasti mun Support Creator koodia. Kiitos kaikille, jotka käyttää sitä, koska se tukee valtavasti mun kanavan toimintaa taloudellisesti. Muista, että se 2 viikon päästä siitä, kun sä oot aktivoinut sen, niin se lähtee aina pois. Joten ennen kuin sä hommaat Battle Pass sitä mitään skineä Fortniteissa, niin tsekkaa aina, että se on aktiivinen, niin sä varmistat sen, että sä tuet mun kanavaa, joten kiitos kaikille, tsekatkaa video loppuun asti, nauttikaa tästä, oli ihan huikea matsi, let's go. Joo, sä et sitten oo kertaakaan käynyt missään täällä. En oo käynyt, en mitään tietoa mun. No mä sanoisin, että mentäis vaikka ensimmäisenä tonne, noin musta tuntuu, että se olisi hyvä valinta. Joo, nekin mä otin vähän liian aikaisen laskun, mutta ei se haittaa. Joo, ei mitään, eikä mitään tulee päästä. Joo, mä pääsin. Jos laskeutuu, niin mä rankasen niitä. Mä katson, että helttii tossa on pelaaja. Mä katson nyt rankasta sitä. Mä annan sille isän käestä. Joo, tää on ihan... Joo. No niin, se oli helppo. No niin, tässä on pelaaja. Nyki. Joo. Joo, miten me nyt päyhtiin bottilobby? Let's freaking go. Katsotaan. Eka matsi menee bottilobbyista tokaasti jo. Älä jinksaa, älä sano noin. Nyki, toi oikeesti voi toteutua. Nyt katsojat, nyt laittakaa sormet ristiin ja rukoilkaa meidän puolesta, me voitetaan. Täällä on kaksi tiimiä. Joo, mä tuun kans jeesaa, mä kans rankasen noita. Pakaroille, vedin pakaroille. Tossa on nyki, jeesa. Rankaset toi. Yes, no niin, alkaa tippua, no niin. Onks tällä tähän tullut mitään uusia uskoja aseita? No siis tähän on tullut uusi katana ja se on ihan sairas. Meidän pitää testaa sitä silleen jossain nurkassa. Se on siis oikealla klikillä sä voit teleporttaa silleen ninjaliikkeen silleen nopeasti 3 kertaa putkeen. Silloin kun sä lyöt tyyppistä vetää yhden nopean slicein, niin kannattaa oikea klikkaa, jos se menee vähän liian kauas. Oikea klikillä sä slicesaat silleen niinku, että se menee supernopeasti eteenpäin. Oi! Mä otin tuon haulikon pois, mä veikkaan, että se ei ole niin hyvä. Mulla on nyt blade. Haluatko testata bladea? Joo, katsotaan miten toimii. Okay, oikea klikki. Ja siis sä voit mennä kuin ylös vaikka jos sä haluut. Ja se rikkoo seini nopea. Ja sä voit vetää putkeen. Sä et kuole sit jos tipahat. Ja vaan sen ajan perus sitten. Ja sä voit ilmas vähän ninja liikkeillä. Okei, nice. Okei, katsotaan uus pinni. Medium ammo saa kun slaidaa. Miten se voi olla mahdollista? Mitä ihmettä? No niin, mennäänkö tähän? Ei tossa on pelaaja Samperi. Tuu jeesa, oot sä täs? Tää mun väliä pitkä luota. Mä katsois mun saamut tuota. Otti lobby, kata. Isko ottaa sun. Täs näin. Sä saat sen. Joo. Nice. Let's go. Sain avaimme. Joo, se hukkas sen äidin. Ja nyt on jossain varmaan kaupassa. En tiedä mihin se nyt katos. Okei, venas. Medium ammo, weapons, increase magazine size. Noni. Tuolla on pelaajia. Voitetaan puskea sitten noita jotenkin. Oot mä löysin. Niin kun ei, niin mähän voin slidea, mä saan panoksia lisää. Mä pystyn muuten spawnaan sikana mun pepullani panoksia. Mä en tiedä mistä mä revin näitä, mutta tää on kyllä oikeesti hacks. Mä en ymmärrä minkä takia tää on tässä pelissä. Mun ahterilla mä vaan jotenkin generoin noita lisää. Mä saan aamuksia rahan takia. Oi vitsi, tuolla olisi ollut sikana chestia. Mennäänkö tonne? Mennään. Pyöritään peppuun rahan takia. Okei, siellä joku ripuuttaa. Ammu tossa. Päähän vaan. Joo, jäs. Joo, se ei. Noni. Ai mitä vitsiä! Ei hitto, pois. Shhh. Pääset sä selvitsä. Ei hitto, mä en kyllä. Joo, mä saan. Jää, mut sen tiimiläistä en välttämättä. Siinä on yksi vielä. Oh, mä näin, mä yritän mennä piiloon. Nopee, vedän tän potun tästä. Ala, joo, vedä se alas. Hyvä. Nyki. Pareta, tätä. Ei, joo, vielä yksi. Saadaan se, nyt laittaa blade ja lähdetään vetää. Vedän, mä joudun hiilaa, jos sä saat se. Mä hiilaan, kyllä sä saat se yksin, kyllä sä saat se. Hiilannut kauhean paljon. Tossa, Nyki, tossa. Juu, tulos. Mene varmaan resaat taas. Okei, kaverin kortin salee. I guess so. Okei, sen kortin. Joo, se kuoli just. Ai. Ei, tossa. Ammu. Te itkee äidin ja isän nimeä.
Yes, mennään. Let's go. Mä otan riskejä, mä menen tohon hakemaan noita juttuja. Käydään kattoo, sillä on tää Chuck Cannon. Kato, mä tiputin mun jutun tohon, okei. Okay. Noniin, sit mä otan takas ton ja sit mä otan ton. Musta tuntuu, että mä mennään näillä. Joo, mennään näin. Ja sitten ninja liikkeellä ylös. Oh no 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 no. Shit! Joo, nyki tota... Se heltti on kyllä nyt sellainen tilanne. Mä pystyn hiilaan, jos... Nyt nopeasti tästä nyt jotain nopea assu. Vittu, mä jäin jumiin! Penkele, mä jäin jumiin, mitä? Syö se kala raakana. Juo. Tää slaidata, et saa lisää panoksia. Let's go, ja let's go. No niin, nyt pelataan safeisti nyki. Hei, älä jää seisoo tohon tolleen. Ota. Noin riskiä, et saa voi, meillä on hyvä peli. Ui, saakeli, ne on ihan tossa lähellä. Onko sä tarvitset pistoolia? No, katsotaan, näkyy tästä. Entomi. Mennään vaan sneakistä, kun oikealta mennään vaan slidet. Onko tämmönen kyykystä, ne ei näe meidän jalkoi. Mä otan tän nopea aseen. Mulla on toi niinku Red Eye ja sit mulla on toi Havok. Ei sano mulle yhtään mitään, mutta... Toinen on kaukoa ase ja toinen on vähän lähellä. No niin. Tilanne. Ja sit pitää muistaa, että ne on niin jo liikkeellä, pääsee heti pois. Mut kannattaa tosi safeisti painaa niitä. Ai saakeli, ne on jatkot on tuolla ylhäällä. 2-2-2. No kyllä hyvä sijainti. Siinä on kaksi tiimiä. Mä mietin, miten me päästään. Ehkä me ei mennä tänne ylöspäin, tiedätkö? Oh no, tuo alue! Nyt äkki. Oi vitsi, tuo alue syö! Nyt äkki alueelle. Oh no, tossa on sulla auto. Mä oisin voinut ottaa sen. Mä otan auto. Ei vitsi, nykyään mä oisin voinut ottaa auto. Mä otan auto. Tukyyti. Mä tulen. Se on sun siinä yläpuolella. Aikaraun. Joo, mä tuon auto. Kiitos kanavan tilaamisesta, Kiira. Kutsu myös sun frienditkin tilaa. Ja katso streamia. Let's go. Oikat. Yes, hyvä nyki! Pönkälä ja legendaarinen. Eikö tossa on kaksi jätkää? Mä menen rankasen, eli et se menee huutaa äidiä. Iskä nimeen! Yes, hyvä. Otetaan siitä. Tossa on nenä edessä. Nyt tonttu. Yes, nyky. Oh my god, mä oon ihan bask. Mä annan sulle mineen ja big shieldi. No selvimme näillä. Mä selvin näillä. Ei vitsi, mä oisin voinut ottaa niillä. Mä oisin voinut niillä ottaa spreitä. Ei hitto, ei jää. Siinä on vielä pari kappaletta. Mä saan hiilattu sitä, että hyppää ulos vaan. Tässä on vielä 4 ihmistä. 2 tiimiä. 4 ihmistä ja sit vedetään rennosti ja koetaan keskittyä, että ammutaan samat tyypit samaan aikaan. Tuo, nyki tos. Älä ammu vielä. Ei ammuta. Annetaan niitten, tiiätsä, niinku mokaa, että ne saa beittinä kaiken. Ne snipaa meitä jo. Mee oikealle. Miskäs toinen tiimi? Onko se siellä? Yes. Musta tuntuu, että kuuluu oikealta jotain blubububububub. Tässä on toi alue. Ei hitto. Koetaan vaan kipittää tonne. Mennä kyykyssä, koska sitten kukaan ei näe meitä ja kuule. Ampuuks ne toisen? Okei, tossa on laama ainakin. Fightaaks ne vikat? Joo, ne taitaa fightaa. Nyt vaan päräytät. Oh, ei vitsi, ne on jo vikat. Näet sä ne? No ei, tos. Nyki, nyt vaan tuli tosta. Ota. Voit sä pingaa ne. Mut muista varoa, että se toinen ampuu siitä talolta. Joo. Se on siinä oikean laidassa olee. Toinen snippaa tossa puun takaa ja toinen. Pitäisikö meidän kertoa, että ne oikealle päin? Joo. Päästä sippuun siitä alas ja näkee vähän paremmin. No menin tohon talolle. Joo, katon coverassa jos. No tossa katon. Joo, ne snippaa hutiin, ne on panikissa. Joki, nyt koeta vaan olla se vähän, mahdollisimman vähän piikkaamat. Joo, mä koetan saattaa se snippuit ja se piikkaa. Joo, sain se, no se on cracki, nonni. Se on nokissa. Nois. Eka peli, eka voitto. Noni, ei pusketa, mennään vaan tälle chillisti. Katsotaan, jos on yksin siellä, niin sitten. Siis se on yksin, mä sais toisen nokkia. Tuo, eikö se sai se ylös, Aa, ois pitänyt puskee. Sain se! Meni huutaa äidin ja isken nime. Ei vedetä vaan safeisti, ei mennä mitään ihme ninja liikkeitä käyviä. Oi, 90. Ja vielä yksi. Nyt mennään puskeen, Ninja liike. Ja nyt ninja liike. Noniin. Missä se on? Oi, alueelle takas, Soni. Ei oo siinä. On siinä. Noniin. Pehmeenä. Jaa, vielä vika. Saakko nää? Ja se oli siinä! Let's go!